szabályra kiderülő ütetértő mód. Kaksasztalt a részben a kaksasztalt. Kaksasztalt puhat a vízisztá a kaksasztalt. Üdén az ebben lehetne a válasz. Kaksasztalt a vízisztá a kaksasztalt a paljontóban. Ja kultamikrasson filmfestivaalin päätäivä keskittyy nimenomaan elokuvataan ja teemataan ydinaseisiin. Meillä on tänään tuossa Dr. Strange Love or How I Stopped Worrying and Started to Love the Bomb. Eraserhead, elokuva, ydinpommin, kehittäjäksi kertova elokuva, Oppenheimer. Aiheen vakavuus on tietysti näinä, etenkin näinä aikoina, näinä hyvinkin poliittisesti kireinä aikoina erittäin ajankohtainen. Me toivotaan, että taiteen keinoin ja taiteen keinoin pystytään tavoittamaan meidän kaikkien ihmisten sisältä palanne sitä ymmärrystä siihen, että tällä planeetalla on paljon parempi asua kuin me 12,500 jotka pysyvät siiloissaan ja mieluiten tuhotaan. Tuhotaan päin enää käyttäjä kohtuksessa. Niin sinänsä vakavalla aiheella ollaan, mutta se ei tarkoita sitä, että tänään pitää olla millään tavalla surumielinen. Tänään me nautitaan, lauletaan, että meillä on uskomattoman hieno tapa aloittaa ja poikkeuksen kunnia saada aloittaa nämä festivaalit. No, Pekka, kerro lisää. Omasta puolestani vaan haluan toivottaa teille tervetulleeksi tähän teemapäivään, Oppenheimerin maailman esikäpäivään. Ja minulla on ilo ja kunnia kutsua lavalle lauluvuoron kylämiehen Annilaan Raikolle. Kylämiehet on perustettu 1998, eli näihin aikoihin tämä joukko, ei ihan samassa muodossa, mutta kuitenkin. Tähän puhutaan. Tänä vuonna tulee 25 vuotta täyteen. Ja me olimme ja aloitimme sellaisella esityksellä, jossa tarvittiin sota-ajan säveltäjä. Ja ne oli pelkästään niin ihmisiä. Sen jälkeen, kun tämä näytös oli vedetty, tämä näytelmä, niin kukaan ei halunnut lähteä pois, vaan siinä jatkettiin sitten vuosikausia. Ja sitten monipuolistui ohjelmisto. Ja tänään me käytämme, meillä on ollut kirkkokonsultti molemmat mukana siinä. Ja nyt me käytämme sieltä sitä. Mutta tässä on yksi kappale, joka on ollut siinä alkuluonteessa mukana. Oh.
Oh.
Thank you.